viikolla pelkästään Jeesuksen toisesta tulemuksesta. Ja jos me tarkkailemme omaa aikaamme, huomaamme, että emme ole jääneet erässä mielessä yksin puhumaan viimeisistä ajoista. Kirkkohan on tätä asiaa julistanut aivan alusta lähtien. Ja ehkä 10-15 vuotta ovat puhuneet ihmiskunnan tulevaisuudesta futurologistit, tiedemiehet, jotka ovat tarkkailleet ihmiskunnan nälkätilannetta, ihmiskunnan lisääntymistä ja asevarustelua. Ja nyt aivan viime vuosina valtioiden, suurvaltioiden ja pienempienkin johtajat ovat ruvenneet puhumaan lopun ajoista. Sillä on oma hieno nimi, eskatologia. Ja voisimme erottaa kahdenlaista eskatologiaa, toivon eskatologian ja epätoivon eskatologian. Kun tämän ajan malliset profeetat puhuvat tulevaisuudesta, useinkin se luo toivottomia näköaloja. Mutta kun Raamatussa puhutaan näistä asioista, niin tämän illan aiheen mukaan me odotamme ja joudutamme sen päivän tulemista, joka ilmestyy tulessa. Merkillistä. Miksi? Koska me odotamme Jeesusta Kristusta. Jopa Israelissakin on tämän viimeksi kuulemamme laulun puhua apokalypsista, niistä ilmestyksistä, jotka on ilmestyskirjassa, joka muuten erään rabbi Abraham ben Esran mukaan on ainoa kirja, jota hurskas juutalainen saa lukea. Hän on sanonut keskiaikana, se on kirjoitettu pyhässä hengessä ja jokainen juutalainen saa sitä lukea. Muistan vuodelta 1967, kun syksyllä, tai oliko seuraavan vuoden alussa, suuressa kansaintalossa Jerusalemissa muuan tutkija Yigael Yadin. Hän luki pitkät pätkät galattalaiskirjettä ja ilmestyskirjaa. Ja nimenomaan tuollaiset näkymät uudesta Jerusalemista, joka laskeutui alas taivaasta Jumalan tyköä valmistettuna niin kuin morsian. Nämä näkymät olivat niin kadehdittavia, että muuan professori nousi ylös ja sanoi, kristityt ovat varastaneet meiltä ilmestyskirjan. Johanneksen ilmestyskirjan. Eihän näin toki ole. Mutta tämä toivo on yhteistä. Ja arvaamattoman paljon puhutaan viimeisistä ajoista vanhemmassa juutalaisessa kirjallisuudessa. Mutta kun me kristityt puhumme näistä asioista, me tuomme ihmisten eteen aina toivon eskatologian. Niin kuin Jeesus sanoi, kun näette tämän tapahtuvan, niin nostakaa päänne. Ja koko viikon
saamme näitä asioita täällä puhua. Kuitenkin, ja tämä on ensimmäinen asia, ihmiskuntaa hallitsee määrätynlainen pelon psykoosi. Aivan niin kuin jo Churchill aikoinaan sanoi, entä jos Jumala kyllästyisi ihmiskuntaan? On ihmeellistä, että juutalaisten apostoli, kalastaja Pietari, hän kirjoitti, niin kuin saimme alussa kuulla, että Herran päivä on tuleva niin kuin varas, ja silloin taivaat katoavat pauhinalla, ja alkuaineet kuumuudesta hajoavat, ja maa ja kaikki, mitä siihen on tehty, palaavat. Kun siis nämä kaikki näin hajoavat, millaisia tuleekaan teidän olla? Jotka odotatte ja joudutatte Jumalan päivän tulemista, jonka voimasta taivaat hehkuen hajoavat ja alkuaineet kuumuudesta sulavat, mutta hänen lupauksensa mukaan me odotamme uusia taivaita ja uutta maata, joissa vanhurskaus asuu. Me emme saisi sensuroida Jumalan sanaa. Kyllä, siellä on hyvin vakavat näköalat tulevaisuudesta. Ja hyvin moderneja kuvia. Jos ajattelemme tätä pelon psykoosia, joka paljolta hallitsee ihmisiä, on hyvä muistaa, kuinka Jeesus puhui näistä ajoista. Esimerkiksi Luukas 21. Silloin on suuri hätä maan päällä. Ja viha tätä kansaa juutalaisia vastaan. Eikö se ole toteutunut? Ja Jerusalem on oleva pakanain tallattavana, kunnes pakanain ajat, eli lähetysajat, täyttyvät. Eikö sekin ala olla jo toteutunut? Ja on merkit auringossa, kuussa ja tähdissä ja ahdistus kansoilla maan päällä. Ja epätoivoa. Ja sitten sanotaan hyvin modernisti. Se on kahdesti evankeliumeissa. Ja ihmiset menehtyvät peljätessään ja odottaessaan sitä, mikä maan piiriä kohtaa, sillä taivaitten voimat järkkyvät. Ensinnäkin tässä on tuollainen sana menehtyä. Siinä on kreikaksi sana apopsychonton. Samasta sanasta tulee sana psykoosi. On todellakin aivan kuin pelon psykoosi. Emme saa sensuroida Jumalan sanaa. Ja ihmiset odottavat peläten, mikä maan piiriä kohtaa. Siinä on muuten moderni sana, oikumenee. Tämä on sellaista, voi sanoa, hädän ekumenia. Hätä ajaa yhteen. Rukous tekee meistä yhtenäisen perheen, yhden seurakunnan. Se on sitä ekumeniaa, joka yhdistää Jumalan lapset. Ja täällä sanotaan, taivaitten voimat järkkyvät. Pietarin kirjeessä se sana uraani, joka on tässäkin, on esillä. Oikeastaan noin suomennettuna uraanin voimat järkkyvät. Ja vaikka ei nyt saa ihan näin
näpeillänsä sanaa, väännellä ja käännellä, niin jossakin kerran joku muisti sitä, että kun se tapahtuu yhtäkkiä, niin kreikassa se on en atomokrono, atomisen aikana. Ei se ole pelkkä sattuma. Jos kokonaiskuva vastaa tätä tilannetta, se on mahdollista. Mutta tästä on puhuttu etukäteen. Ja me saamme nostaa päämme odottaen sitä, mitä Jeesus Kristus tuo tullessaan. Ja tämä on toinen asia. Tuskin koskaan ihmiskunnan historiassa ihmiset ovat niin odottaneet jotain valoa sisimpäänsä ja toivoa elämäänsä kuin meidän aikanamme. Se on luonut myöskin tuollaisen kiinnostuksen salaisoppeihin, kuoleman takaiseen elämään, kaukaisiin uskontoihin. Tulen tuoreeltani Israelista, jossa olen ollut juutalaiskristillisen veljessäätiön Raamatun opettajana, ajanut pienellä folkkarilla yli 5000 kilometriä ja puhunut varmaan yhtä monta kilometriä Raamatutunneissa ja saarnoissa. Erittäin lämmin elämys, josta saanen täällä myöskin kertoa. Mutta erityisesti ajattelen tämän ilon aihetta. Nousee mieleeni muuan sotilas, jonka yhdessä vaimoni kanssa otimme kyytiin. Emme ajatelleet ketään ottaa, sillä viihdymme yhdessä niin hyvin. Mutta otimme, kun näimme tien poskessa murheellisen näköisen sotilaan. Se näkyi heti päältä. Pitkä tumma sänki, 19-vuotias sotilas, konepistoli kädessä. Ja kun istahti takapenkille, hän pyyteli anteeksi ja sanoi, en minä tätä asetta kantaisi päivääkään, jos ei olisi pakko. Hän herätti keskustelun. Ja saimme puhua hänelle siinä sitten siitä toivosta, joka meillä on. Ja niistä tulevaisuuden näköaloista, jotka ovat valoisia. Ei ole rauhaa, jos ei ole rauhan ruhtinasta, sanovat rabbitkin. Tästä rauhasta saimme puhua. Ja me oikein yllätyimme vaimon kanssa, kun sitten laskimme hänet autosta. Hän sanoi kahteen kertaan, että mikä minulle on oikein tapahtunut. Mikä minulla on oikein tapahtunut? Minulla on niin hyvä olla. Hänen kasvonsa loistivat. Mistä sitä uutta testamenttia saa? No neuvoin Raamattukaupasta hänen ostettavakseen. Mistä sitä saa? Sieltä sitä saa. Tuo nuori mies sanoi, että näin hän alkoi itse keskustelun. Meillä ei ole rauhaa. Toiset ajautuvat huumeisiin. Toiset hakevat rauhaa guruilta. Itämaisista uskonnoista. Kukas ihmiset etsivät? Enemmän kuin arvelemmekaan. Olemmeko valmiit kertomaan heille siitä toivosta, joka on Jeesuksessa Kristuksessa? Tai toinen kuva. Juuri joulun alla tuli televisiosta sellainen katsaus itämaisista uskonnoista. Ja siellä ruotsalaiset rikkaat naishenkilöt, niin kuin olin kuullut lähetystyöntekijöiltämme, käyvät runsain joukoin
sellaista gurua kuin Sai Babaa kuuntelemassa, miestä, jolla oli afrokampaus ja hyvinvoivan näköinen. Ja siinä joku ruotsalainen rouva sanoi, että tämä on Jumala tai Jumalan poika. Silloin tuli mieleen se, mitä lähetyskentiltä kerrotaan, että koskaan tai missään ei myydä jumalutta niin halvalla kuin Intiassa. Ja samassa katsauksessa oli järkyttävä kuva Pohjois-Ruotsista talvisesta maisemasta, jossa pienessä talossa miellyttävän tuntuiset nuoret etsivät rauhaa. Tanssien toistaen määrättyjä sanoja peräkkäin ja tällä tavalla luoden tunnelmaa. Ja järkyttävää oli nähdä, että siellä taustalla oli Daavidin tähti, jonka sisällä oli aurinko ja hakaristi. Huomatkaa. Tämä paljastaa, mikä henkien maailma on kaiken takana. Mutta se todistaa myöskin, että ihmiset etsivät. Tosin näissä itämaissa uskonnoissa tahdotaan kieltää historia. Ja ikään kuin pyritään siihen, että menetämme jotenkin tuskamme samalla, kun menetämme jotakin minuudestamme. Siellä on monta tällaista tietä. Ja moni ajattelee, ehkä sieltä löytyy vastaus, kun ei sitä kristinuskossa näemmä ole. Meidän vuoksemme. Sanon tämän meidän häpeäksemme monta kertaa. Tapasin viime kesänä erään ruotsalaisen miehen, joka pienenä lapsena läksi Ruotsiin, kävi Suomessa kyllä pyhäkoulua. Kun keskustelimme uskon asioista, hän sanoi, minä olen nyt niin kuin löytänyt jotakin parempaa. Hän harrastaa itämaisia uskontoja. Kuuntelin ja sitten kysyin häneltä ystävällisesti, todellakin ystävällisesti, sanohan minulle aivan rehellisesti, oletko sinä joskus lukenut kertaalleen yhden evankeliumin lävitse? Mies meni ensin hämilleen, mutta sitten hän hymyili ja sanoi, en todellakaan ole. Kuulkaas, tässä on vika. Ja sen tähden ihmiset tekevät, niin kuin Aamoksen kirjassa hyvin kuvaavasti kerrotaan sitä päivästä, jolloin aurinko laskee sydänpäivällä ja maa tulee pimeäksi keskellä kirkasta päivää. Silloin Jumala lähettää nälän maahan, en leivän nälkä enkä veden janoa, vaan Herran sanojen kuulemisen nälän. Silloin he hoippuvat merestä mereen, pohjoisesta itään. He samoavat etsien Herran sanaa, mutta eivät löydä. Ei sitä löydy, kun menee merta edemmäksi kalaan. Se löytyy Jeesuksessa Kristuksessa. Ja nyt ystävät, tässä on meidän perusongelmamme. Ja se on kolmas asia. Meidän on todellakin kysyttävä, oliko Jeesus Kristus vastaus kaikkiin ihmisen ongelmiin, kaikkeen hänen etsintäänsä. Muistatte, se on esimerkiksi Luukkaan evankeliumin 7. luussa. Muistatte, kuinka Johannes Kastaja kyseli epätoivossa vankilassa,
oletko sinä se tuleva vai pitääkö meidän toista odottaman? Tällaisen viestin hän lähetti Jeesukselle. Ja Jeesus sanoi, menkää ja kertokaa Johannekselle, mitä olette nähneet ja kuulleet. Sokeat saavat näkönsä, rammat kävelevät, vitaliset puhdistuvat, kuurot kuulevat, kuolleet herätetään ja köyhille julistetaan evankeliumia. Kun ihminen kokee oman köyhyytensä, kun hänellä on todellinen jano, kun hänestä on tullut todella etsijä, ajatelkaa, onko ketään toista, joka puhui niin kuin Jeesus. Minun rauhani minä annan teille. En minä annan niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko levoton, murheellinen. Tästä on kysymys. Hänen rauhansa hän antaa. Älkää ja peljätkö. Taikka, kun ajattelemme tämän maailman levottomuutta, on muistettava, että hän antaa turvallisuuden. Maailmassa teillä on ahdistus. Mutta olkaa turvallisella mielellä, minä olen voittanut maailman. Taikka levon, oppikaa minusta, minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltäni, niin te saatte levon sieluillenne, taikka ilon nuorille. Tämän minä olen puhunut, että minun iloni olisi teissä ja teidän ilonne olisi täydellinen. Hänessä oli elämä ja yltäkyllin. Ei kukaan toinen ole sanonut, minä olen tie, totuus ja elämä. Kyllä Jeesus Kristus on vastaus ihmisen kyselyyn, mutta hän antaa myöskin toivon. Me olemme uudesti syntyneet elävään toivoon, kirjoittaa Pietari. Siksi kaikissa elämäntilanteissa, kaikkina aikoina, myöskin kun tulee suuri ahdistus, kristityllä on toivo. Ja siksi meidän sanomamme on toivon eskatologia. Siitä on kysymys. Kun Johannes Kastajalle kerrottiin, että kuolleet herätetään, ajattelin, että ehkä siinäkin oli määrätty merkki. Ja sokeat saavat näkönsä. Jumalan ensimmäinen repliikki Raamatussa on tämä. Tulkoon valkeus, ja valkeus tuli. Hän sanoi sen ensimmäisenä päivänä, vaikka aurinko luotiin neljäntenä päivänä. Ja siksi useassa kohdassa vanhat rabbit sanovat, Jumala loi silloin Messiaan valkeuden. Ennen aikain alkua Messiaan valkeuden, sillä psalmissa 36 ja 9 sanotaan, sinun tykönäsi on elämän lähde ja sinun valkeudessasi me näemme valkeuden. Ja maailman valkeus Jeesus Kristus avasi sokeiden silmiä. Se oli merkki. Mua Messiaan salanimistä on valkeus juutalaisuudessa. Taikka kuolleet herätetään. Liittyen syntiin lankeemukseen, mua vanha Midrash saarna esimerkki sanoo näin, että Aadamin ja Eevan synnin tähden tuli turmelus maailmaan. Ja niin on siihen asti, kunnes saapuu Messias. Ja hän on alkava uuden historian. Ja hän on nielevä kuoleman, sillä Jesaja sanoo 25. Kuolema on nielty.
Tässä suhteessa Messiaan tehtävä oli voittaa kuolema. Hänellä on ylösnousumuksen avaimet. Siksi Jeesus sanoi, minä olen ylösnousumus ja elämä. Siksi hän sanoi, älkää pelätkö sitä, joka ruumiin voi tappaa. Vaan nimenomaan sitä, joka voi hengen ja koko meidän olemuksemme turmella. Mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saisi vahingon sielulleen? Tämä kysymys, oliko Jeesus vastaus Raamatun odotukseen, on hyvin tärkeä kysymys Israelissa. Ja on järkyttävää lukea monesta eri lähteestä, heidän perimätiedostaan esimerkiksi Talmudista, että Eliaan perimätiedon mukaan lain aika olisi 2000 vuotta. Sen jälkeen on 2000 vuotta Messiaan päiviä. Mutta syntiemme tähden, jotka olivat suuret, kävi niin kuin kävi. Ja on järkyttävää lukea rukouskirjasta, aamurukouksesta, jossa aamurukouksessa puhutaan siitä, että syntiemme tähden on temppeli hävitetty, eikä meillä ole papistoa tehtävässänsä eikä leeviläisiä. Ajatelkaa synnin tähden. Taikka joitakin lähteitä, joissa sanotaan, että Messiaan ajat ovat jo tulleet. Taikka rukousta kääntynyt on meistä pois Messias meidän vanhurskautemme. Ja hän oli haavoitettu meidän rikkomustemme tähden. Kuulkaas, jos nämä asiat ottaa esille, silloin näemme mikä on pääasia. Danielin kirjassaan sanotaan, että kun hän tulee ensimmäiseen kertaan, se tapahtuu määrättynä aikana. Artaxerxes Longimanuksen käskykirjeestä se voidaan laskea 70 vuosiviikkoa. Juuri Jeesuksen aikana. Ja sitten synti sinetillä lukitaan, pahat teot sovitetaan ja iankaikkinen vanhurskaus luodaan. Iankaikkinen vanhurskaus. Ei vain tätä aikaa varten, vaan iäisyyttä varten. Ja kun kaikissa suurissa profeetoissa puhutaan iankaikkisesta liitosta, siitä sanoo joku oppinut, että se on viittaus ylösnousemukseen. Tässä mielessä tuli mitä tuli. Kristityn toivo on Jeesuksessa Kristuksessa, kuoleman voittajassa. Meidän elämämme ankkuri on iankaikkisessa elämässä. Ja sitä varten me täällä olemme, että siihen valmistuisimme. Ja sitten neljäs ja viimeinen asia. Kun me puhumme odottamisesta, Herran päivän odottamisesta, on hyvä muistaa, että vanhan testamentin heprean kieli käyttää, voi sanoa, useimmissa paikoissa, missä puhutaan odottamisesta, sanaa toivoa. Esimerkiksi psalmissa 69, jossa on hyvin tärkeä sana, älä anna meissä häpeään joutua niiden, jotka odottavat sinua. Siinä on sana toivoa. Taikka Jesaja 26. Sinun tuomioittesi tiellä me odotamme sinua, Herra. Siinä on sana toivoa. Toisin sanoen, vaikka joudumme tuomitsemaan itsemme, käymään oikeutta pyhän Jumalan edessä, me toivomme häneen. Asetamme häneen toivomme. Taikka Jesaja 30,
autuaat kaikki, jotka häntä odottavat. Taikka Jesaja 40, jotka Herraa odottavat, ne saavat uuden voiman. Kovei Adonai ja Halifu Koah. Saa puhua vähän kielilläkin. Herraan toivovat vaihtavat voimaansa. Toisin sanoen sen oman voimattomuuden saa jättää. Sen saa jättää. Ja saa asettaa toivonsa Herraan. Siinä mielessä, aina kun puhutaan odottamisesta, on kysymys toivosta. Ja tahtoisin sanoa teille, ystävät, että tänäkin iltana, kun me puhumme Jeesuksen Kristuksen tulemuksesta, meillä kaikilla on toivo. Kun meille puhuttiin penseästä kristitystä tästä alusta ja palaavasta kristitystä, ainakin minä jäin joka ainoassa asiassa luokalle. Aivan joka asiassa. Aivan joka asiassa. Ja olen sitä kiitollinen. Herra, tuomioittesi tiellä me odotamme sinua. Ja Jeesus oli sitä merkillinen, että hän oli toivottomien tapausten spesialisti. Mua juutalainen oppinut, kun hän tahtoi määritellä, mikä on kaikkein keskeisintä evankeliumissa. Hän sanoi, se on siinä Jeesuksen sanassa, että ihmisen poika, siis tämä, joka tulee taivaan pilvissä, joka on Jumalan poika. Ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä kadonnut on. Jos me teemme täällä sydämen inventaariota, niin huonosti käy. Olemme konkurssitilassa. Eli yhden yhtäkään vanhuskasta. Mutta Jeesus Kristus on sovittanut meidän syntimme. Jos tuntee nykyajan elämää, niin kuin te varmaan liiankin kipeästi tunnette, jopa omakohtaisesti. Kuulkaa, toivottomia ihmisiä on paljon. Epäonnistuneita ihmisiä on paljon. Langeneita ihmisiä on paljon. Ja jokainen, joka tulee Jumalan eteen, hän kokee aina vararikon. Tulkaa, käykäämme oikeutta keskenämme, sanoo Herra. Vaikka syntin ovat veriruskeat, tulevat ne lumivalkoisiksi. Tässä on meidän toivomme. Ja tämä Jeesuksen sen sovinto synnyttää meidät elävään toivoon. Mä muistan, kun joku taivaanrannan maalari, silloin kun tämä futurologia tuli muotiin, joskus ehkä 15 vuotta sitten, 10 vuotta sitten, joku taivaanrannan maalari oli koulussa puhunut tyttärelle, kuinka kaikki on se ongelma, että ehtiikö hän miestäkään saada. No kyllä hän on saanut uskovan miehen. Ja tytär tuli kotiin ja sanoi, isi, kun me päiväkahvia joimme, isi, eikö ole niin, ettei tarvitse mitään pelätä, jos asiat on reilassa? Kuulkaa, jos synnit on anteeksi, ja sen ohitse me emme kykene kasvamaan. Jos synnit on anteeksi, jos kaikki on reilassa, mitään muuta Herra ei kysy. Kerran kun häät tulee, niin
Siellä katsotaan sitä, onko veren merkki. He ovat karitsan verellä puhdistettuja. Ja tässä on meidän toivomme. Kristityt asetetaan aina toivon eskatologian eteen. Ja siksi kuoro saattoi laulaa. Ei ole ihme, että laulan. Minä tahdon kiittää, kiitän vapahtajaani. Aihetta riittää, kiitän lunastajaani. Jeesus rakas, me pyydämme, että valollasi paljastat kaiken hengen ja lihan saastan meissä. Niin että voisit sen verelläsi puhdistaa ja antaa jokaiselle pyhän hengen vakuuden sydämeen. Niin että me tänä ahdistavana aikana pelon psykoosin keskellä näkisimme sinut, joka olet kuoleman voittanut. Aamen. Ylitse kaikkien rajojen, tuska on yhteinen ja riemu on yhteinen ja sana on vietävä yhteinen. Joskus oli niin, että ylitse kaikkien rajojen ja ylitse kaikkien aitojen pökittiin. Mutta nykyään halitaan ja koetaan, että olemme Kristuksessa yhtä. Ja meillä on yhteinen tehtävä. Olemme valtakunta kristittyjä. Ja siksi olen hyvin iloinen, että saan olla täällä Sörkän siunatussa Saalemissa. Me kuulimme kuoron laulavan, en mitään pahaa pelkää, en mitään pahaa pelkää. Ja lapsena taisimme laulaa, ken pahaa sutta pelkäisi. Pelkoa ei rakkaudessa ole, sanoo sana. Kun Jumalan rakkaus on sydämessä, silloin työssä ja tehtävissä saamme kokea hänen läsnäolonsa. Ja Raamatussahan on 365 kertaa tuo sana, älä pelkää, se on Jumalan sana. Aikoinaan, kun presidentti Roosevelt puhui kansalle radiosta, hän sai joltakin alamaiseltaan kirjeen, jossa tämä kirjoitti, parahin herra presidentti, älkää peloitelko meitä tosiasioilla. Kyllä meidän tehtävämme on puhua tosiasioita. Professori Tiililän nimi mainittiin alussa. Hän saattoi sanoa oppilailleen, että meidän tehtävämme on julistaa tosiasioita. Ehkä joku on joskus kuullut, että latinalainen jouluevankeliumi alkaa sanoin factum est. Se on fakta, se on tosiasia. Me puhumme tosiasioita ja niitä ei saisi sensuroida. Niin kuin Raamatun tosiasioita ei saisi koskaan sensuroida. Ne pitää ottaa sellaisinaan, kun ne on meille annettu. Ja Jeesus oli realisti. On vain niin, että ne tosiasiat, mitkä tänä päivänä
nousevat silmiemme eteen päivälehdistä ja tiedotusvälineistä, ovat niin hirvittäviä, että on todellakin, niin kuin mainittiin, tuollainen pelon psykoosi. Sana psykoosi on oikeastaan kreikan kielestä. Ja tämä pelko saattaa heijastua jo lapsista. Piispa Erik Wikström, joka muuten on myöskin lähetysmies, uusi Porvoon piispa, hän kertoi meille lähetystyöntekijöille lähetyskirkossa, kuinka hänen 8-vuotias tyttärensä kysyi vanhemmilta TV-uutisten aikana: "Isi, onko siellä puhetta sodasta?" "No kyllä, täällä sodasta puhutaan." "No isi, pane sitten telkkari kiinni." Me elämme aikaa, jolloin tosiasiat ovat pelottavia. Mutta oli jo puhetta siitä, että kristillinen eskatologia on toivon eskatologiaa, kun taas maailman näköalat ovat toivottomuuden näköaloja. Kun Jeesus puhui niin Noan ajasta kuin myöskin Lootin ajasta, hän toi esille erään tosiasian, joka on kyllä pelottava. Luukas mainitsee kahdesti, että yllättäen nuo sukupolvet hukkuivat. Tällainenkin tosiasia nousee joskus mieleen. Mutta varsinkin Noalla oli hyvä nimi, levollinen, niin kuin tuo nimi hepreaksi kuuluu. Hän oli levollinen kaiken keskellä. Ja ehkä saan lähinnä tuosta Noan ajasta tuoda joitakin ajatuksia esille, jotka nimenomaan Israelin lähettinä ovat nousseet sydämelle. Kun me luemme varsinkin hebreankielistä Raamattua, olen koko syksyn pitänyt Raamattutunteja hebrean kielellä juutalaiskristittyjen juoksupoikana Israelissa. Kun hebrean kielellä lukee Noan sukupolvesta, siellä sanotaan näin: "Ja Herra näki." Jumala näkee meidät. Se on hyvin voimakas sanonta vanhalla hebrean kielellä, vai Jar Elohim. Ja Herra näki. Mitä hän näki? Oikeastaan hän piti katselmuksen. Ja jos meidän ajastamme tehdään katselmus, siihen Jeesus tahtoi viitata. Näkymät eivät ole kovin ilahduttavia. Herra näki, että ihmisten pahuus oli suuri maan päällä, ja että kaikki heidän sydämensä aivoitukset ja ajatukset olivat kaiken aikaa ainoastaan pahat. Ja hän tuli murheelliseksi sydämessänsä. Kyllä pyhä henki murehtuu tällaisen näkymän edessä. Maa turmeltui Jumalan edessä ja maa tuli täyteen väkivaltaa. Niin Jumala näki, että maa oli turmeltunut. Sillä kaikki liha oli turmellut vaelluksensa
elämäntapansa. Sillä maa on heidän tähtensä täynnä väkivaltaa. Kun tätä lukee, tätä pöytäkirjaa Jumalan katselmuksesta, tässä on useampia eri asioita, jotka nousevat täältä Jumalan sanasta sydämelle. Ensinnäkin me näemme kuvauksen Noasta. Ehkä on hyvä muistaa, minkälainen mies löysi Jumalan silmissä armon. Hän oli hurskas ja nuhteeton mies ja vaelsi Jumalan yhteydessä. Tässä on sellainen sana, joka on sanottu oikeastaan lähinnä vain kolmesta miehestä vanhassa testamentissa. Tuo sana nuhteeton, tamim hebreassa, joka on hyvin kuvaava sana. Tämä sana on sanottu muun muassa esimerkiksi Jobista, joka oli nuhteeton ja rehellinen, pelkäsi Jumalaa ja karttoi pahaa. Ja tuo sana merkitsee rehellistä, se tulee sanasta loppu. Joku on loppuun asti sitä, mitä on. On niin, että tämä sana kuvaa todellakin tuollaista koko sydämistä, suoraa, rehtiä, korutonta. Mutta sillä on nykyhebreassa myöskin sellainen kaiku, että se tarkoittaa tuollaista hyvää uskoista, naivia. Hän oli valmis, tuo Noa, asettamaan itsensä uskonsa vuoksi naurun alaiseksi, kun hän alkoi rakentaa laivalauttaa kuivalle maalle. Hän oli siinä mielessä vähän tuollainen yksioikoinen ihmisten mielestä. Ja kyllä me sitä olemme uskovina. Erässä mielessä. Maailman silmissä. Ja olkaamme sitä. Noa, tämä levollinen mies, hän ei menettänyt sielun rauhaansa ihmisten naurun vuoksi. Ja hänestä sanotaan, hän totteli aivan niin kuin Jumala hänen käski tehdä, niin hän teki. Ja hän löysi armon Jumalan silmien edessä. Ja sitten täällä on toinen hebrealainen sana, joka avaa valtavat näköalat siihen, mikä on nimenomaan lopun aikoina tunnusomaista. Kahdesti sanotaan täällä, että maa tuli täyteen väkivaltaa. Siinä on hebrean kielellä sana hamas, joka merkitsee kaikkea sydämen kovuutta ja toisen vahingoittamisen mieltä, ilkivaltaa, anarkiaa, sabotaasia. Se on käännetty tuo sama sana jo 200 vuotta ennen kristillistä ajanjaksoa, niin sanotussa 70 miehen vanhan testamentin kreikankielisessä käännöksessä joko sanaksi epävanhus, laittomuus. Ja jos me ajattelemme, mitä Jeesus mietti, kun hän vertasi viimeistä sukupolvea nimenomaan Noan aikaan.
niin eikö juuri tämä sana ilkivallasta ja anarkiasta ja sabotaasista sovi meidän aikaamme? Ja tuossa valossa ymmärrämme, kun vanhat juutalaiset ovat tahtoneet kuvata Noan aikaa, että he löysivät 7 Noan käskyä. Ja he sanovat, että jokainen, joka pakanakansoista täyttää nämä käskyt, hän pelastuu. Ja mitkä ovat nämä käskyt? On hyvä ehkä vain mainita, sillä meidän aikanamme olisi hyvä, että nekin olisivat joskus mielessä. Ensinnäkin kielto epäjumalan palveluksen suhteen. Toinen, Jumalan pilkan kieltäminen. Kolmanneksi sukurutsaus, siis epäsiveellinen käyttäytyminen sukulaisten välillä. Sitten väkivaltaisuus, eli verenvuodatus, ryöstö, sellaisen lihan syöminen, josta veri ei ole vuodatettu, oli myöskin kielletty johtuen siitä, että jos veri jää kuumassa maissa lihaan, niin se hyvin helposti pahentuu. Ja sitten viimeinen pykälä näissä 7 käskyssä oli esivallan totteleminen. Olisiko tässä johdatusta, että tänään näissä yhteiskristillisissä kokouksissa ympäri maailmaa rukoillaan perheiden puolesta ja lasten puolesta ja esivallan puolesta? Nimenomaan tämä Jumalan pilkan kieltäminen, esivallan totteleminen ja väkivaltaisuuden kieltäminen nähtiin tärkeäksi, jotta juutalaiset voisivat elää yhdessä pakanakansojen kanssa. Voimme sanoa, että tämä Noan aika, joka oli täynnä väkivaltaisuutta, sopii hyvin siihen, mikä on olennaista viimeisinä aikoina. Toiseksi, lopun aika on tällaista laittomuuden aikaa, jossa laittomuus laillistetaan. On ikään kuin lupa käyttää kovuutta. Siinä mielessä on kuvaavaa, että kaikessa yhteiskunnallisessa ajattelussa jotenkin hyväksytään vallankumous kautta maailman. Ja tämä vallankumousajattelu on muodostanut jopa tuollaisen vallankumousteologian. Meidän aikanamme kansainvälisiä suhteita ajatellen terrorismista on tullut hyväksyttävä ase omien etujen ajamisessa. Hyvin laajalti. Ja jos lehtiä olette lukeneet, on järkyttävää, että Amnesty International on julkaissut viime päivinä sen, että esimerkiksi Iranissa jälleen käytetään kidutusta poliittisena aseena. Ja jos joku ylioppilas tietää opettajastaan jotain epäilyttävää tai päinvastoin,
taikka vuokra isäntä vuokralaisistaan, hänen tulisi kannella siitä. Ja sehän synnyttää kaaoksen, kun ihmisten keskinäiset suhteet eivät ole hyvät. On jotenkin tyypillistä, että Jeesus otti tuon Nooan ajan ihmiskuvan esimerkiksi viimeisten aikojen ihmisestä. Mutta tämä laittomuus on myöskin seurakunnan ongelma ja kirkon ongelma. Koska me saamme puhua faktoja ja asiaa. Otan Matteuksen evankeliumin 11. luvun 12. jakeen esille. Matteus on muuten ainoa, joka käyttää evankelistoista tuota sanaa laittomuus. Nelisen kertaa. Ja täällä 11. luvussa Matteuksen evankeliumissa on sana, jota on ehkä vaikea käsittää. Siellä jakeessa 12 sanotaan Johannes Kastajan päivistä tähän asti hyökätään taivasten valtakuntaa vastaan ja hyökkääjät tempaavat sen itselleen. Luukas puhuu siitä, että taivasten valtakuntaan tunkeudutaan väkisin. Tässä on kreikan kielellä sana biasta ja biatsetai, joka tarkoittaa väkivaltaisuuden voimia. Ja ajatelkaa, jos me tämän otamme niin kuin alkukieli siihen viittaa, niin silloin meidän tulee ymmärtää, että taivasten valtakunta kärsii väkivallasta, niin kuin englantilainen raamattu sen kuvaa. Siis Jumalan seurakunta kärsii tästä kovasta mielenlaadusta, mikä vallitsee ihmisten kesken. Juutalainen kirjallisuus puhuu väkivallan enkeleistä ja palvelevista enkeleistä. Tyttäreni sanoi kerran murrosiässä leikillään meille vanhemmille, että kun hän taivaaseen tulee, niin hän ei ainakaan haluaisi siellä palvelevaksi enkeliksi. Nyt opetuksellisessa mielessä oppineet sanovat joskus näin, että jokainen paha teko ja ajatus synnyttää väkivaltaisuuden enkelin. Ja jokainen hyvä teko palvelevan enkelin. Ja kerran viimeisellä tuomiolla kaikki meidän synnyttämämme väkivaltaisuuden enkelit tulevat meitä syyttämään ja nämä palvelevat tulevat meitä puolustamaan. Tämä on sellainen opetuksellinen kertomus. Jotenkin kuinka paljon maailmassa on väkivaltaisuuden voimia. Tämä sana, joka tässä on kreikassa, viittaa juuri samaan sanaan, mikä esiintyy Nooan sukupolvesta. Väkivaltaisuus lisääntyy. Ja jos me ajattelemme kirkon historiaa, on niin, että hyvin usein taivasten valtakuntaa vastaan on hyökätty sillä tavalla, että kirkon sisälle tulee voimia, jotka murentavat evankeliumin. Ei pidä aina ottaa todesta, että näin sanoo se ja se tutkija. Näin sanoo se ja se kirkonmies. Taikka näin sanoo sen ja sen ryhmän johtaja. Kaikki on tutkittava Jumalan sanalla. On hyvin vaarallista, jos me kuljemme ihmisten mielipiteiden mukaan. Ja Jumalan valtakunta, taivasten valtakunta kärsii tästä. Niin kuin englantilainen käännös sen on ilmaissut.
väkivaltaisuuden voimista. Vieraat voimat tunkeutuvat kirkon sisään. Jumalan alttarille tulee vierasta tulta. Siitä ehkä Jeesus puhui. Mutta Luukas, joka on muuten ainoa pakanasyntyinen Uuden testamentin kirjoittajista, lääkäri Luukas, hän otti siitä saarnasta lähinnä sen, että taistelu täällä vallitsee. Ja jokainen tunkeutuu ikään kuin väkisin Jumalan valtakuntaan. Tässä mielessä laittomuus on myöskin seurakunnan, kristillisen seurakunnan ongelma. Jeesus puhui samasta asiasta myöskin Matteuksen evankeliumin 24. luvussa. Kun siellä jakeessa 12 sanotaan näin, sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Tässä on meidän vaaramme. Kristittyjen keskinäinen suhde kylmenee. Me emme jaksa rakastaa lähimmäistämme. Kun ympärillä on pelkkiä koviksia, kovanaamoja. Kun vierailin Afrikassa kerran, niin siellä oli erityinen naamojen heimo. Kun kuulin tuon nimen, ajattelin, että on siellä kotimaassakin kovanaamojen heimo. Meihin tulee jotakin kovaa, joka häiritsee keskinäisiä suhteita. Tämä sama asia on esillä myöskin toisen tessalonikalaiskirjeen toisessa luvussa. Tämä tessalonikalaiskirjehän on apostoli Paavalin vanhin kirje. Ja siellä puhutaan Herran tulemuksen ajoista ja sanotaan ensin, että emme saisi antaa minkään hengen ja sanan taikka muka meidän lähettämämme kirjeen heti järkyttää itseämme, että menetätte mielenne maltin. Sillä se päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu ja laittomuuden ihminen ilmestyy. Tietenkin tässä tarkoitetaan antikristusta. Mutta sittenkin tämä laittomuuden ihminen on meissä. Laittomuuden henki tunkeutuu sisimpäämme. Sillä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa